Hirvee. Nyt ollaan jo luukussa 12, eli niin puolivälissä menossa. Niin avataan nyt taas epäonnen seksi tästä tyypillisen tapaan ensimmäisenä. Katsotaan mikä ennustus sieltä niin tällä kertaa tupsahtaa. Life is an ocean of possibility. Same you can swim. Elämä on mahdollisuuksien meri. Harmi, että et osaa uida. Kyllä mä osaa uida oikeasti, että ähäkutti. 12 täältä. Chillisoosikalenterista. Ja täällä on joku come on hot sauce. Ihan selvä ätäkkä häpänero. On tässä jotain muutakin. Rupen vuotamaan nenä. Noin. Mutta jota luukkuin aukaisu niin olisi liian terveellistä, niin otetaan punaista maitoa. Olkaa kunnolla, koska tontut kurkkivat ikkunan takana.